Mä oon Tasapää ja mä oon ylpeä siitä 6200 lapua. Meillä on tämän Kaoskorme-podcastin ensimmäinen vieras, Kullervo. Tervetuloa. Kiitos. Oikein ensimmäinen. Kyllä. Jeesus, mikä kunnia. Kyllä. Hei, mitä kuuluu ja miltä tuntuu olla lapualaisena Kauhavalla? No ainahan se vähän hirvittää se, että on lapualaisena Kauhavalla. Tuntuu, että joutuu aina vähän käyttäytyä paremmin kuin normaalisti, ettei tule sitten sanomista mistään. Ei vaan, ihan hyvältä tuntuu. Kauhava on oikeasti ihan kiva paikka ja ihan hyvää kuuluu kanssa. Menee ihan kivasti. Odotin kesää tosi pitkään ja nyt se on. Toki viimeiset päivät on ollut tosi sateista ja kylmää, mikä on vähän harmittanut, mutta en ole antanut sen lannistaa. Huomenna provinssiin ja siitähän se sitten lähtee. Oikein hyvä meininki, kiitos kysymästä. Miten teillä menee? Hyvin menee. Niin hyvin tässä. Provinssissa tavataan. No niin. Kyllä. Aivan naamat siellä sun tiskillä. Joo. Tulee sitten palautetta sieltä, että nyt on kuule huonosti toimittu täällä näin ja asiakaspalvelu on ollut huonoa. Jep. Tänään me puhutaan eteläpohjalaisuudesta ja Etelä-Pohjanmaan murteesta ja eteläpohjalaisesta identiteetistä. Sä teet musiikkia, niin mistä tämä kaikki lähti liikkeelle ja sai alkunsa? Ai niin kuin ylipäätään musiikki. Kyllä. Mennäänkö me niin kuin ihan alkuun? Niin. No mä sain joskus 10-11 vanhana nelosluokalla. Mitähän silloin niin ihminen ollut, mutta niin kuin iältään niin koulussa musiikkiluokas sain vähän instrumentteja käsiin, kokeilin vähän rumpuja, kokeilin vähän kitaraa ja sitten mä muistan, että ensimmäisen kerran on oikeasti musiikki kolahtanut ja semmoinen, että tämä on aika siistiä on ollut kun mä oon saanut niinku bassokitaran käteen. Et silloin on alkanut niinku semmoinen musiikin tekemisen into ja kiinnostus. Toki sit ihan niinku pikkupojasta asti mä oon kuunnellut musaa ja isän jotakin vanhoja kasettia ja levyjä ja pumppailua ACDCtä sillä polvenkorkusesta asti ja tolleen. Mutta siis joskus siinä 10-11 vanhana mä oon bassokitaran saanut hanskaa ja sit mä oon sillä, että shit, tää on aika siisti juttu ja jollain tasolla niinku sillä polulla ollaan tässä vieläkin 18 vuotta myöhemmin. Joo. Mistä räppiskene tuli sille, että tää on nyt mitä lähden tekemään? No se taas tuli pikemminkin ehkä sieltä, että mä oon silleen metallijätkä niin kuin syntymästäni periaatteessa ja aika lailla sydämestäni edelleenkin, niin mä pitkään halusin niin kuin soittaa ja olla bändeissä ja tehdä niin kuin raskaampaa musaa, mutta sitten jossain vaiheessa mä niin kuin tajusin, että mua kiinnostaa paljon enemmän niin kuin se niin kuin musiikin niin kuin lyyrinen puoli ja niin kuin mitä sanotaan ja mistä lauletaan ja sanat ylipäätään ja sitten mä niin kuin jossain vaiheessa ehkä tajusin sen, että se kiinnostaa myös niin kuin itse biisien säveltämistä niin kuin enemmän, joten sitten niin kuin jossain jotenkin silleen looginen jatkumo oli silleen, että sitten mä rupesin jossain vaiheessa kirjoittelemaan omaksi huvikseni joskus lukioikäisenä vähän runoja ja sen semmosia ja sitten silloin joskus varmaan about lukioaikoihin vähän sitä ennen on niinku tullut suomenkielinen räppi omiin kuulokkeisiin ja sitten mä jotenkin tajusin, että no tämähän on periaatteessa niin kuin lähestyttävin, helpoiten niinku suodatettava, helpoiten niinku silleen niinku nieltävä muoto niinku sanataidetta ja sitten mua kiehtoi siinä jotenkin se sen niinku rytmisyys sun muut, niin sitten mä jossain vaiheessa päätin, että mä haluan testaa kanssa ja tein muutaman vuoden englanniksi, että mä muistan, että 2017 mä oon kirjoittanut ensimmäistä kertaa suomeksi niinku, ihan siis sillä tarkoituksella, että nyt mä teen niinku räppibiisin. Sieltä se on tullut kiinnostuksesta lyriikkaa ja runoilua. Mielenkiintoista. On joo. No hyvä. No noihin sanotuksissa, niin mistä tämä EP Murret, miksi otit sen mukaan siihen? Sen takia, kun mä ajattelin, että ei kukaan ole tehnyt sitä. Ja mun mielestä ylipäätään siis niinku murresanasta, suomi on siitä magea kieli, että meillä on niinku siinä, missä jossain Jenkeissä ja vaikka Briteissä sun muualla on niinku silleen aksentteja, niin se välttämättä se niinku seudulla käytettävä sanasto, toki on se jollain lailla omaa aina niinku aksentin mukana, mutta se on pääsääntöisesti vaan se, että miltä se niinku kieli kuulostaa, niin se muuttuu. Mutta Suomessa on jotenkin magea se, että näinkin pienessä maassa, niin jos sä oot silleen niinku just vaikka täällä niinku lännempänä
ja sit sä painat tästä nyt vaikka johonkin Joensuuhun, niin niillä on niinku omaa sanastoa sun muuta. Mun mielestä se on magea niinku rikkaus tähän meidän jo muutenkin aika yksisarvis uniikkiin kieleen. Niin kyllä mä olin heti alusta asti silleen, että no erottuminen on aina kuitenkin niinku hyvästä. Ja se jättää paremman muistijäljen, jos sä teet jotain silleen niin kuin eri lailla kuin muut. Ja sit kun on pienestä asti kuitenkin niin kuin enemmän tai vähemmän puhunut silleen, jos nyt ei leviää, niin kuitenkin niin kuin käyttänyt sit niin kuin niitä murresanoja kelailen, että no tämähän on ihan yleiskieltä. Sitten ehkä niin kuin maailmalla kulkeneena, niin ollut sitten maailmalla Suomessa ympärillä kulkeneena ollut sillä, että jaa, te ette tiedäkään, mitä tää ja tää tarkoittaa. Ja mä olin vaan sillä, että noniin, sieltä tuli. Se oli ensimmäinen. Niin mä olin sit vaan sillä lailla, että mä haluan tuoda tän niinku mukaan tähän. Ja sit kun 6200 lähti toi niinku tavallaan oma niinku silleen soolo-ura liikkeelle, niin siinä mä ajattelin, että ainakin viimeistään paikka, missä niinku hävetä saisi, jos tekee Lapuasta biisin ja sitten ei käytä murresanoja tai seudulla käytettäviä sanoja, niin sieltä se on niinku tullut. Niin kyllähän varmaan just Etelä-Pohjanmaan murre on semmoinen jotenkin tunnettu ja mitä ehkä niin ylipäätään Suomessa kokonaisuudessaankin jotenkin tunnetaan ja pidetään vähän semmoisena niin kuin Pohjanmaa juttuna. Niin. Ja Pohjanmaa. Niin, kyllä. Mitä on tullut vastaan, niin moni on ehkä kokenut myös Etelä-Pohjanmaan murteen tietyllä tavalla niin kuin junttina silleen, että mitä te lähdette puhumaan tällä tyylillä, että ei nyt tälleen tarvitsisi puhua. Mutta sitten kun mä teen töitä siellä Varsinais-Suomessa ja siellä puhutaan Turun murretta, niin se nyt vasta ihan typerältä kuulostaa omaan korvaan. No eikö? Niin. Että ei nyt tarvitse kyllä Etelä-Pohjanmaan murretta dissata, että kyllä siellä on niitä muitakin omia juttuja. Kyllä. Ja siis kyllähän se varmaan junttia sillä lailla onkin, että kyllähän niinku tavallaan joku silleen, tämä on kuitenkin niinku historiallisesti tosi laajalti ollut sellaista niinku maaseutu ja maatalousseutua, niin tavallaan mikä sen juntimpaa onkaan, kun tiedätkö niinku sikafarmarit ja niinku maanviljelijät. Kyllä. Ja se luo tietysti oman lingonsa siihen ympärille ja pitäköön junttina. Mun mielestä se makeen kuulosta. On joo. Jykevä. Mun mielestä kaikista jykevin murre, mitä Suomesta löytyy, on niinku Pohjanmaan murre. Eritoten Etelä-Pohjanmaan murre. Kyllä. Puhutaan leviä eikä lyhennellä sanoja. Joo, ei kun lisätään tavoin. Ihan varmuuden vuoksi. Kyllä, kaikki varmasti ymmärtää. Kyllä, just näin. Jep. No, millaisen vastaanoton se murre on saanut ja se, että tekee musiikkia murteella? Niin millaisen vastaanoton se on saanut ja miten kuulijat ympäri Suomea on siihen reagoinut? No siis vastaanotto oli niinku ainakin silleen seudulla ja niille, joille kieli oli ja niinku murresanasto oli tuttu, niin oli niinku välittömästi semmoinen, mä väittäisin, että aika niinku positiivinen, koska siis tavallaan se kuulostaa tutulta. Sä voit heti olla sillä, että shit, että tää on niinku meidän tyyppi. Että mä tunnistan nämä sanat ja mä tunnistan, että se on ehkä vähän niin kuin semmoinen oma inside-juttu välittömästi. Kyllä. Ja sit silleen mä ajattelin, että onko se sit jotenkin niinku luotaan työntävä seikka sit kun mennään tonne niinku muualle Suomeen, mutta ei se ole jotenkin siis silleen, tossa nyt kun on asunut nyt 1,5 vuotta esim. Espoossa ja tehnyt siellä niin kuin pääsääntöisesti helsinkiläisten tyyppien kanssa musaa, niin se on lähinnä semmoinen, niin kuin mikä herättää ehkä huvitusta. Sitten ne vaan niin kuin kysyy, että no mikä toi sana on, että kuulostaa hauskalta. Ja sitten mä oon ollut sillä lailla, että no se tarkoittaa tota. Ja sitten joku kynäilijätyypit on ollut sillä lailla, että toi on nokkelaa, koska tavallaan avaa enemmän vaikka riimipareja, kun käyttää laajemmin murresanastoa sun muuta. Ja viimeisin hauska on ollut viime Emma Gaalan jatkoilla olin piipahtamassa niin tämmönen artisti kuin Tina, jolta tuli just tää biisi tämmönen kuin Muija Skarppaa. Mä en tiedä, kun tullut teille vastaan tällaista stygeä, mutta Kemijärveläinen Mimmi, niin se tuli niinku sille erikseen vielä sanoen, että se on niinku magea juttu se, että tavallaan, että nimenomaan tuo sitä omaa kieltä esiin, vaikkei sitä hänkään kaikkea niinku välttämättä ymmärrä, koska hän on sitten taas pohjoisemmasta. Niin kyllähän me tavallaan kuunnellaan myöskin ulkomaisia kappaleita, mistä ei välttämättä ymmärrä kaikkea. Niin. Sitten me kuunnellaan niitä. Joo. Kuitenkin sille, kun puhutaan suomea, vaikka puhutaan muuta, niin kyllä se nyt ymmärtää kuitenkin, mistä puhutaan. No just näin. Ja mietin nyt vaikka siis sille jotain nykyistä suomiräppiä, mitä vaikka tehdään just jossain Helsingissä, tiiäks. Siellä on just jotain Bämiä ja Veijoa ja Flyyssiä sun muuta. Sitten mä oon ihan sillä, että jos noi jätkät käyttää niin kai mäkin voin sitten käyttää, että meillä on louvoa ja emäntää, tiedätkö? Näin just. Kyllä. Kyllä se varsinkin niin kuin puhekielessä
niin kuin on paljon sanoja, mitä ei sitten jossain alueella käytetä, niin minkä takia sitä ei voisi olla musiikissa hyödyntää sitä kaikkea, mitä sanoja meillä Etelä-Pohjanmaalla on. Kyllä. Just on niin näin. komeita sanoja. No, se just, kun parhaimmassa tapauksessa jotkut artistit on oikein keksinyt niin kuin uuden sanan ja sitten siitä on tullut niin kuin kuin JVG mauton jasso. Joo. Niin kuin mikä on mauton jasso, mutta kyllä kun sä kuulet sen biisin, niin sä oot ihan sellainen, että joo, todellakin mauton jasso. niin ihan yhtä lailla sitä voisi olla, että joo, tasapää, helveesti. Silleen, mä näen sen vaan ehkä rikkautena ja mahdollisuutena sillä lailla. Sehän olisi siistiä, kun saisi koko Suomen puhua leviää kuin biisin takia. Se olisi makeeta. Oikein koko junttimaa. Niin. Kyllä siis, no, kun Suomi on kuitenkin pääsääntöisesti just ehkä silleen, no. Metsä ja peltoa. No juuri näin. Jep. Kyllä mä oon nuorille joutunut mun töissä selittää aika paljon sanoja, mitä on tullut vastaan, kun ei ne ole ymmärtänyt mitään. Ja sitten myöskin selittää, että tätä tämä sana tarkoittaa. Muun muassa tasapää on joutunut selittää, että mistä tämä nyt niin kuin kumpuaa, vaikka ei itsekään ihan täysin tiedä, mutta sitä on vaan aina käytetty. Joo, ei ole ruuvimeissä. ei puhuta ruuvimeissä. Jep. No mitä muita sanoja on semmoisia, mitä on ehkä luullut, että on vaikka suomen kieltä, mutta onkin murresana tai mitä on joutunut selittelemään muille, että mitä se tarkoittaa? Siis, mulla ainakin ihan selkein on siis se, että mä luulin tosi kauan, että niinku, siis joppari ja julppi on niinku ensimmäistä, mikä tulee mieleen. Mä ajattelin, että nämä on ihan ilmiselvä, että jengi puhuu jostain, tiedäks niinku, mitä ne puhuu, tarakasta. Joo. Sitten mä oon sellainen, mikä, ja sit, mikä on muuten, nyt mäkin kaadotin, mikä julppi edes niinku on? Onko se vaan vetoketju? Vetoketju. Come on. Siis tää vaan niinku takin teet. Se on tärkeää, että on ero. Kyllä. Mitä tulee mielestäni joku piskotella? Mun Joo. mielestä se on niin kuvaava termi. Ja sitten muualla jossain ripsii. Sitten ripsit on silmässä, piskot on pihalla. Eikä. Joo, niin on. Joo, ja niin mikäs toi on kanssa toi. Mun mielestä yksi hauskin on se, että niinku, et itikka on niinku kaikkialla muualla silleen niinku just joku hyttynen tai vastaavasti, että on lehmä. totta kai se on lehmä. Mitä muutakaan se tarkoittaa. Niin, eikä. Aina on puhuttu itikan käristeistä eikä mistään niinku atrian käristettä. Itikan käristettä on menty grillaamaan. Just. Kyllä. Jep. Siis mulla tulee mieleen ekana tästä niinku viruttaa, silleen, että huuhdella. Joo. Koska esimerkiksi Keski-Suomessa ei kukaan tiedä, mitä tarkoittaa viruttaa. Mä oon ihan niinku shokissa. Se on ihan niinku arkipäivän sana, mitä mä käytän aina. Niin on. Kyllä. Joo. Se on muuten hyvä kans. Joo, viruttaa. Siis mulla tuli töissä vastaan useampi ja Mihnä on ollut yksi niistä. Mä en siis siinä, siis miten, sen nyt luulisi edes ymmärtää vaikka kontekstista. No siis sen onneksi ymmärtää, mutta mulle selvisi siitä, että mulla oli harjoittelija, jonka kanssa minä ruvettiin puhumaan murresanoista, kun mä sanoin, että en mä nyt hirveästi puhu murteella. Sitten se oli sillä, että no itse asiassa käytät aika paljon sanoja, mitä mä en ymmärrä, mutta mä kontekstista vaan niin kuin, että okei, nyt sä ehkä tätä joku kiiparoida. Mä oon lapsille vaan siellä huudella. Älä nyt kiiparoitte siellä ikkunalla. Ei ihme, että ne ei ole liikkunut mihinkään sieltä, kun ne ei ole tiennyt, mistä mä puhun. Kelaako joutaisikin vastuuseen, joku tipahtaisi jostain. Mä yritin sanoa silleen, että älä kiipparoi siellä. Ai vitsi. Joo. Eikö ruukata on myöskin murresana? Joo. Koska tullaan niin Ruotsista pruukka. Niin. Mutta että ruukataan tehdä jotakin. Joo. Niin olla tapana. Niin. Kyllä. Siis niin paljon sanoja. Mun mielestä niin kuin Etelä-Pohjanmaan, ehkä se on vaan tällainen, kun kotosi täältä, niin ne tuntuu niin kotoisalta ja semmoiselta järkevältä. Ja sitten niin kuin toiselle se on se, että miksi? Joo. Miksi tälleen te puhutte? Jep. Se on kyllä. Mutta on se mun mielestä myös sit joku tiedätkö, yhtä lailla sit, kun kuulee joku oululaiset puhuu siitä, että kun menee jotain pahki. Ja mä oon ihan sellainen, että toihan nyt on aivan supertyperä. Ja sit ne on varmaan just sillä lailla, että se on just ihan loistava sana, tiedätkö? Sitten Kajaanissa se pahki tarkoittaa ihan taas eriä, mitä sitten se tarkoittaa niin kuin Oulussa. Mitä se tarkoittaa Kajaanissa? Siis jommassa kummassa se on, menee, niin kuin mennään läpi. Joo. Joo. Ja toisessa on sitten menee jotain, niin kuin joku menee rikki tai jotain. Siis siinä on niin kuin kahta eri merkitystä. Ja mä en koskaan pysy kärryillä, että kumpi on kummassa. Ja mä oon vaan silleen, joo, ehkä kontekstissa ymmärtää, että milloin mitäkin tarkoittaa. Joo. Mutta se huomasi koulussa, kun meillä oli Kajaanista ja sitten Oulusta ja niin kuin meitä oli tosi monesta paikasta.
niin kun me puhuttiin murteista, niin sitten tuli ilmi tämä, että joo, pahki tarkoittaa eri paikoissa eri asioita. Ja oli vaan silleen, miksi te käytätte samoja sanoja? Keksikää omaperäisempiä sanoja, niin kuin me Etelä-Pohjanmaalla otetaan ruotsin kielestä, mutta silti. Joo. Mikä on teidän niinku all time favorite murresana? No kyllä se on putukiffeli. Toi on hyvä. Toi on kyllä hyvä. Toi on hyvä. Siis mullahan olisi ollut putu, että me ollaan aika näin lähellä tässä näin. Kyllä. Joo. Haluatko sä sanoa? No, mulla ehkä se piskotella. Mun mielestä se on niin kuvaava, koska vesi piskoo, niin tulee eli piskottelee. Se on kyllä hyvä. Mun tekisi mieli sanoa joku oikeasti niinku selkeästi semmoinen niinku just joku putukiffelin tyyppinen, mikä olisi niinku oikeasti selkeästi niinku omansa. Mutta siis mä oon niinku viime aikoina vaan rakastanut käyttää ihan suunnattomasti sitä, että okei, sille on siis, kun puhutaan niinku puosta. Mutta mun mielestä vielä parempi on siis vaan yksinkertaisesti, että puhutaan, että se on niinku persii. Musta se on jotenkin mahtava, persii. Kyllä. Niinku miksei Iillä? Miksei? Se on mahtava. Istunut persiis päälle. Mut joo, mä sanon sen. Joo. Joo. Tästä tuli muuten vielä mieleen siis pultut. Joo! Kyllä. Koska jossain se on joku puntit. Joo. Eli nostellaan salilla. Niin on. Ja pultut on pultut ja sitten niistäkin mä puhun lapsille, että ehkä mun pitää taas niinku miettiä, että mitä mä sanon. Että ja ne varmaan sitäkään ole ymmärtänyt, että mitä mä siellä selostan, mutta niinku, mun mielestä pultut on paljon niinku normaalimpi sana kuin lahkeet tai just kuin puntit. Kyllä. Ja sit kun lahkeet on jotenkin löysä. Niin. Lahkeet. Lahkeet. Pultut on jotenkin, joo, se on paljon parempi. Sellainen jämäkät housut. Joo. Niinku lahkeet on vähän semmoinen, että ne nyt vaan heiluu tuulessa niin kuin heinävarsi. Niin. Jep. Joo. Pultut. No mites jos palataan vähän tonne artistimaailmaan, niin millaisia esikuvia tai keitä sun esikuvia on artistimaailmassa? No siis mun varmaan silleen niin kuin all time suosikki ja niin kuin silleen idoleista idolein on siis Antti Hyyrynen, eli siis Stamina-bändin siis laulaja ja käsittääkseni myös pääsääntöinen, sieltä tulee kameramiehet peukkuu, saat heti takas, siis laulaja, ymmärtääkseni myös lauluntekijä, lyyrikko. Mut sit samalla lailla myös sit niin kuin tosta niin kuin ehkä räpin puolelta mä myös tosi paljon ihailen siis Henri Pulkkista, eli siis Paperiteetä, jonka huomenna Malarian pelko 10V gigi, en malta venaa, että pääsen kattoo. Siinä on mies, joka käyttää mun mielestä tosi hienosti suomen kejät siinä, että se sanoo joitain yksinkertaisia asioita tarvittaisiin tosi runollisen vaikeasti ja sitten jotain ihan tajuttoman vaikeita juttuja niin kuin tosi yksinkertaisen hienosti. Ja sitten sillä on makea tapa tehdä semmoista, että se kääntelee tommosia niinku sanontoja sun muita, niin siinä on semmoinen, mitä mä jotenkin ihailen tosi paljon. Ja mun mielestä se tekstit on tosi kauniita, mitä on kuunnellut, ja se on ollut mullekin vähän semmoinen, että minkä takia on rupenut kuunnella enemmän räppiä, just Paperiteet. Joo. Se on kyllä mun mielestä vei ihan omalle tasolle se räppiskene. Joo, niin on. Mun mielestä se on myös niinku silleen suomi-räpin, se on niinku mun ihan ehdoton suosikki. Ollut tyyliin aika lailla siitä asti, kun se on joskus bongannut. Mites kirjoitatko sä kaikki kappaleet itse vai onko sulla apuja jostakin? No siis kyllä ne pääsääntöisesti siis itse. Tai sanotaan näin, että niin kuin varsinkin räpissä se on jotenkin jopa semmoinen arvomaailma-asia, että sun pitää kirjoittaa itse sun ainakin, niin kuin, ainakin ne sun niin kuin räpit. Että on mä niin kuin, no tässä nyt ollaan esimerkiksi hiljattain, no tähän asti joo, mä oon kirjoittanut aika lailla siis 100%. Nyt on esimerkiksi semmoinen, että mä kamppailen mun omien sisäisten asenneongelmieni kanssa, kun mulla on tosi yksi demo, missä on esimerkiksi kertsi, mitä mä en oo itse kirjoittanut. Ja sit ei se on hyvä huukki, mutta sit samaan aikaan mä oon just sillä lailla, että kun se ei oo oma, niin sit mä oon sillä, että tää ei tunnu myöskään 100% omalta. Ja sit mun on jotenkin vaikea päästä, vaikka se huukkii kiinni. Vaikka tavallaan niin kuin jengi, joka sen on kuullut, on ollut sillä, että toihan on tosi hyvä kertsi. Sitten mä sanon, että onhan se hyvä kertsi, mutta joku siinä harraa vastaan. Ja se on todennäköisesti se, että kun mä en itse kirjoittanut sitä. Että kyllä se niin kuin,
kyllä mä yritän 100% kirjoittaa niinku niitä. Välillä joutuu kysyä ehkä silleen jeesi, jää johonkin lukkoon, että mä en tiedä yhtään, miten mä ilmaisisin tämän asian, niin saatan soittaa just tolle niin esimerkiksi häjyistä Huutikselle ja olla sillä, että anna nyt mulle joku riimi, missä on ehkä tää ja toi, että miten sä sanoisit tän ja sitten se on ehkä tarjonnut mulle lapaa jonkun 2-3 lausetta, mutta kyllä se niinku muuten on sitten kaikki rivit, mitä on tehnyt, niin on tullut omasta kynästä. Joo. No mistä sä sitten saat näihin kappaleihin inspiraatiota? Mä rakastan tätä kysymystä, koska tää on niin vaikea. Mä oon yrittänyt miettiä sitä, mutta siis mä haluaisin jotenkin niin vastata tähän silleen, että kun mä havainnoin maailmaa ja mä kuuntelen ihmisten juttuja tai jotain. Tiedättekö jotain niin oikeasti silleen syvällistä, joo, sellaista, niin mitä joku Rauli Someriakin olisi vaikka joskus aikanaan sanonut. Mutta kyllä se mulla on niin pääsääntöisesti siis se, että mä tykkään hakea jotain niinku fiilistä esimerkiksi, ja sit mä oon vaan silleen, että niinku tää biisi kuulostaa vaikka täydeltä uhoilulta, niin mä haluan tehdä semmoisen biisin. Voi olla vaikka ihan just semmoista niinku pelkkää henkselien paukuttelua, mutta kyllä se lähtökohtaisesti lähtee siitä, että mä yritän etsiä jonkun hauskan lauseen tai sanan tai jonkun semmoisen, mistä mä oon sillä että kuulostaapa kivalta, tuntuupa kivalta sanoa tää. Ja sit mä lähden siitä hakemaan, että no mistä tää biisi voisi vaikka kertoa, ja sit mä rakennan sen ympärille aihealueen ja rupean ottaa sitten riimejä talteen. Et siis silleen, kyllä se sieltä niinku sanastosta lähtee aika paljon sekin. Joo. No, mistä sä sitten niinku haaveilet silleen ylipäätään? Ai ylipäätään? No joo, silleen, no aluksi vaikka silleen uralla. Uralla? No varmaan silleen niinku, oishan se nyt magea, tiedätkö, joku semmoinen painaa johonkin, tiedätkö, Emma Gaalaan silleen, napata siitä joku no mä oon naarskellut tätä, jos mä oikein mennä Emma Gaalaan, voittaa joku tiedäkö vuoden rap tai joku vuoden rap-levy tai whatever the fuck, ihan sama mikä, whatever the lipsuu koko aika. Joku tommonen, mä niinku visualisoinut se jo päässäni, että mä meen sinne ja sit mä tiedätkö sanon jotain, tiedätkö, Etelä-Pohjanmaa, Lapua, Kamoa ja sit mä nappaan sen pystin ja sitten kun kamerat seuraa, niin mä painan suoraan pöytään, otan takin siitä ja koko entourage lähtee välittömästi helvettiin sen paikalta. Ja sit seuraava somepostaus, minkä näkee, niin on se, kun jätkät on limusiinissa painamassa, tiedätkö, johonkin Simpsia, johonkin mökille. Tiedätkö, ettei vahingoskaan jää edes sinne Helsinkiin, vaan välittömästi 5 tuntia kiesiin, let's go. Oissa se magea saada joku tommonen tunnustus vaikka, mutta siis oikeastaan tällä hetkellä ehkä semmoinen isoin ja seuraava on semmoinen, että kyllä mä ton jo mainitun provinssin, mä oon jopa katkera niille, että mä en ole vielä ollut siellä, mutta ehkä mä sitten huitasen sen jonkun päälavan sieltä. Niin ensi vuonna. Niin, ensi vuonna. Se voi olla, joo. Se voi olla, kyllä mä toivoisin näin, mutta provinssin päälava johonkin hyvää slottiin olisi magea. Se olisi semmoinen kyllä, mikä kiehtoisi. Mutta on kyllä niin toi Emma Gaalan homma, niin se pitää tapahtua, koska mä haluan vaan niin nähdä ton tapahtuvan. Juu, siis joo. Se olisi just niin magea, tiedätkö, se pöytää, takki niskaa, 8 pohjalaista nousee ylös ja kaikki painaa lähimpään exittiin. Se olisi niin siistiä. Olisiko Jussi paidat päällä? Salettiin. Tai joku silleen puku tai joku vastaava, mikä olisi... Sellainen helavyö. Niin, siis silleen teikö vähän niin kuin skarppipuku, missä olisi silleen niin kuin ton kansallispuvun elementtejä. Just teikö jotain Jussi-kuvioa jossain, tiedätkö? Se olisi niin kuin makea. Vähän silleen, mitä Dudesonella oli aikanaan tuossa Linnan juhlis, mutta silleen niin kuin oikeasti niin kuin tosi tyylikkäästi. Kyllä. Tehtynä. Siis mä voin vaan kuvitella ne ilmeet, kun te kaikki painaisitte ulos siitä ovesta ja sitten... Jep. Niin kuin, sen mä haluan nähdä vielä. Eikö? Ja sit se olisi kaikista siistein, kun sit sen jälkeen tulisi vielä, kun 2-3 palkintoa. Ei se äijä oo täällä. Se lähti jo. Joo, se lähti jo, että se on jo Kauhavan kohdalla menossa. Musiikkia väliin. No mites kun sä et enää asu Lapualla, niin miltä on tuntunut muuttaa Etelä-Pohjanmaan ulkopuolelle? No siis silloin joskus back in the days, kun ensimmäisen kerran muutti. Niin toki mä muutin sun Keski-Pohjanmaalle, kun mä olin 15 Kaustiselle. Että se nyt sitä mä en ehkä laske, se on niin lähellä ja tuli paljon viettyä aikaa täällä. Mutta ekan kerran kun mä muutin, niin se oli
silleen kunnolla niin Tampereelle. Niin silloin se tuntui joskus 2017 tosi makealta, kun pääsi silleen tavallaan niin kuin sinne isomman kaupungin sykkeeseen ja tavallaan uuteen niin kuin lukuun elämässä, että opiskelemaan uusiin ympäristöön ja kaikkea sitä ja sellaista. Mutta tavallaan sitten kun näki Tampereen, asui siellä sen, mitä asui vuosia, sitten paineli nyt tosissaan tonne Espooseen, niin kyllä mä oon vähän silleen jotenkin, että semmoinen tietynlainen niin kuin koti-ikävä ehkä on niin kuin iskenyt, että jotenkin siis se, tai mä, niin kuin, kyllä mä tykkään niin kuin kaupungeista ja kaikesta siitä, että on elämää sun muuta, viihdettä ja meininkiä ympärillä, mutta sitten yhtä lailla jotenkin on oppinut niin kuin sit tavallaan sen kautta arvostaa sitä, että on myös makea tulla teeksi niin kuin Pohjanmaalle, katsoa sitä peltoa, mihin silmä ei oikeasti pökkää mihinkään ja sitten ehkä kuunnella vaan sitä, kun ei kuulu mitään, niin on se kyllä niin kuin kivaa myös. Joo, se on arvokasta. Oma fiilis. On siinä joo. Mä pystyn kyllä hyvin samaistumaan tähän näin, kun en asu enää Pohjanmaalla. Et toki Forssa nyt ei ole mitenkään iso kaupunki. Ja metropoli on se kaupunki. Siellä on Prisma ja Sittari, mitä muuta siellä kaupunkiin tarvitseekaan. Eikö siellä ole ABCkin? On siellä ABC, mutta niin on Kauhavallakin. Niin. Totta, joo. Ei, siis se on välillä niin kuin, Somero on ihan kiva, kun siellä on maaseutua, niin sit näkee peltoja, mutta ei se ole niissä yhtään samaa, kun se on niinku oikeasti niinku tasasta, kun tulee Pohjanmaalle. Ja sitten kun koko perhekin asuu täällä, niin se on aina semmoinen, niinku, se on jännä tunne, että vaikka niinku tykkää siitä elämästä siellä, niin samaan aikaan aina semmoinen, että no koskaan sitä palaisi takaisin, että mistä sellainen eteläpohjalainen kunnon perinnetalo rakentaa johonkin järven rannalle. Ja että se on tietyllä tavalla kaipaa sinne maaseudun rauhaa. Semmoisen maaseutuidylliin. Kyllä. Silleen teekö niinku Viiru ja Pesonen sai hommaa? Kyllä. Joo. Eristäytyä muusta maailmasta. Joo, ja vaan se kissa ja vähän ehkä pientä kotitöitä siellä. Ja kasvihuone, missä kasvaa sille tomaattia, mutta sitä ikin saa satoa, kun se on just peukalo keskellä kämmentä. Oikein tämmöinen niinku punainen puutalo ja perunamaa ja kultainen noutaja ja Joo, ja sitten kissoja. semmoinen naapuri, jota pikkusen vihaa. Silleen ihan vaan, että se on hyvä tyyppi, mutta mä oon niin huono tässä sähköllä. Ja sitten se, että naapurit tietää paremmin asiat kuin itse. Joo. Just semmoinen naapuri. Jep. Miten näkyykö sillä Espoossa eteläpohjalaisuus jotenkin sun elämässä tai? No en mä tiedä, mitenkään se niinku enempi se ehkä kuuluu, sanotaan näin. Et siis jotenkin musta tuntuu, että mitä kauempana mä oon niinku kotoa, niin sitä leveämmin musta tuntuu, että mä vaan puhun. Ihan vaan just silleen jotenkin vähän puolivahingossa ehkä tehdäkseni semmoista niinku vahvempaa muistijälkeä ja myöskin jotenkin silleen ehkä sit tulee semmoinen, että kun on silleen vähän kauempaa. Espoo on semmoinen kuitenkin niinku mesta, että se ei ole silleen, mä en ole ehkä ihan vielä päässyt siihen kiinni, että se tuntuisi niinku superisti kodilta. Joo. Niin tavallaan pitää tuoda jotain sit himmasta niinku mukana. Mutta että en mä sitten tiedä, on mun jotain sit semmoista niinku himas. Kotona sielläkin on siis jotain, on mun siellä jotenkin teeks Jussi Kuvioilla teeks vaikka niinku koristeltuu jotakin. Mulla oli semmoinen kanin pääpatsas, jolla siis semmoinen, siis sika hieno. Sitten sillä on semmoinen Jussi Pipo pää. Sun pikkusisko teki sen mulle synttärilahjaksi. Mä oon sellainen, damn, tää on makea. Sitten se on mulla silleen, niinku tyttöystävä tai avopuoliso, niin harmiksi myös niinku ihan paraati paikalla. Ihan varmaan kelaa, että se on maailman rumin asia, mutta mä en suostu siirtämään sitä siitä. Et ei se silleen varsinaisesti näy muuta kuin ehkä siinä, että mä pyörittelen silmiäni siinä, miten hitaasti ihmiset liikkuu ja miten tiedätkö niinku. Ja sit mä vaan puhun kauhean leviä. Siinä se ehkä. Joo. Toi on kyllä semmoinen, että niinku miettii omaakin kotia, että eipä siellä hirveästi mitään niinku eteläpohjalaisuutta näy, että enemmän aina heittää nuorten kanssa sitä, että kun mä asun Forssassa Viksbergissä ja siellä aina, että varo, ettei tuu puukosta. Se on niinku tällainen vitsi siellä suunnalla. Niin sit mä aina sanon sieltä takaisin, että mä oon Etelä-Pohjanmaalta, ei tunnu missään. Joo, kyllä. Et se on just siis ehkä se asenne, pohjalaisuus ja niin ylpeä siitä, mistä niin on kotosi. Että se on se, mitä ehkä tuo enemmän.
Ja se on mun mielestä myös magea. Musta tuntuu, että eteläpohjalaisissa tyypeissä, aina kun niitä tapaa tuolla ympäriinsä, niin jotenkin tuntuu, että niinku eteläpohjalainen porukka on myös sillä aika niinku ylpeätä. En mä samalla lailla ole ikin kuullut, että joku olisi tosi ylpeästi sillä lailla, että mä oon jostain vaikka Keski-Pohjanmaalta, tiedätkö sillä lailla, että mä oon, mitä siellä on? Vetelistä, vaikka niin kaikki kunnia ja rakkaus veteliin, mutta niin tajutte mitä mä meinaan. Kyllä, jotenkin silleen, kyllä niin kuin joku alavutelainen ilmoittaa kovaan ääneen, että hän on alavudelta, vaikka missä olisi. Ja musta se jotenkin makea. On, ja mun mielestä se on niin kuin hienoa, että täällä on tällaista. Niinpä. On. Se on vähän niin kuin jossain Sano vaan. jossain ulkomailla tai vaikka jossain Helsingissä tapaisi jonkun niin eteläpuolella, niin se on vähän niin kuin, oi veli, tai jotenkin niin kuin, Joo, kyllä. Perhettä. Joo. Ja vaikka sit unohtaa ne kaikki rajakiistat, milloin mistäkin. Kyllä. Että Silloin lappulaisetkin on ihan hyviä kavereita. Joo, kyllä. Joo, siis esim. Keski-Suomessa, mulla kans poikaystävä asuu siellä, niin siis ne ei edes tiennyt, että niillä on oma murre siellä. Tai silleen, että ne oli niinku, että joo, että ei, he puhuu ihan normisti siellä. Joo. Mutta siis onhan se ihan erilaista kuin täällä. Ja sitten ne on aivan niinku oikein kyseenalaistaa, mitä mä puhunkin niille. Ja no, että niin anteeksi, mitä? Joo. Niin jotenkin silleen, että siellä ei niinku edes pidetä sitä silleen, että niinku niillä olisi mikään oma murre. Joo, tai silleen. Sehän on se klassinen, että Jyväskyläläiset Niin, kertoo, että ei me puhuta murteella. Sitten mä oon sellainen, kuuleeko sä, mitä sä venyttelet tuota vokaalia tuossa. Joo, sori, jos mullekin vähän tarttunut tässä. Ei, mutta sulla tuli hyvin toi edes tuli sieltä. Niin. Ei ole paaka. ei ole vielä tullut se Jyväskylä sieltä niin vahvasti. Mutta toi, mitä sä sanoit, on mun mielestä kaikista paras pointti toi, että jos sä tapaat jonkun just silloin, me ollaan narskeltu paljon bändiä tuon häjyjengin kanssa, että joku on sanonut, niin mistä sä oot kotosi? Sitten kun tyyppi vastaa, että mä oon Hämeenlinnasta, niin okei. Sitten jos joku on, että mistä oot kotosi? Jalasjärveltä. Kato itse Lapualta, tiedätkö? Joo, kyllä. Ja sitten yhtä lailla myös se, että se on hauskaa, että mä oon huomannut se myös toisinpäin, että jos mä oon silleen niin kuin jostain sanoin kuvaamattomasta syystä tullut jonkun tyypin kanssa silleen immediately hyvin juttuun. Niin sitten kun mä oon niin kuin jossain vaiheessa kysynyt, että mistä sä oot kotosi? Sitten just vaikka jostain alavudelta. Mä oon, no ihmekään. Sama veri virtaa. Ja asiat tapahtuu ja hoituu kivasti ja soljuvasti. Se on jotenkin, me ollaan oma jengi, oma sakki. On se kyllä ja siis sen kyllä huomaa, kun tekee töitä hämäläisten kanssa ja niin varsinaissuomalaisten kanssa, niin ei siellä puhuta asioita suoraan, siellä kierrellään kaikesta ja pohjalaiset on silleen, näin tehdään, noin toimitaan. Et heti huomasi, että kun oli muutama semmoinen, jolla juuria sitten Etelä-Pohjanmaalle tai kasvanut Etelä-Pohjanmaalla, niin heidän kanssa tuli heti juttu ja kaikki hoitui ihan, no näin, ei mitään ongelmaa, niin sitten tiesi, että no niin, tästä se johtuu. Nämä on nämä syyt. Jep. Yhteinen nimittäjä. Just näin. Kyllä. Mistä toi häjyt-juttu lähti, että niinku, miten te yhdistyitte tällaiseksi bändisydämiksi? No se lähti oikeastaan siis siitä, että Pasasella, joka siinä on kolmas niin kuin räppäri, niin Pasasen Jonilla, niin hänellä oli linkit ollut tuohon Huutikseen ja sitten meidän tuottajan Otsoon ja hän oli mullekin jossain, hänellä oli ollut pitkään ilmeisesti visio siitä, että Pohjanmaalle tämmöinen räppiklikki ja täällä kun pitäisi saada niin kuin enempi esille ja sitten Joni soitteli mulle kanssa jossain vaiheessa, että oli niin kuin nähnyt meikäläisiä jotain juttuja, ne oli jutellut pojat keskenänsä, että pitää saada toi Kullervo kanssa mukaan ja sitten Joni soitteli mulle ensin kyselle vaan, että jos he myy keikkaa, niin että jos mä haluaisin, että jos mä tuun mukaan, että saako myydä. Ja mä olin sellainen, että totta kai, että kyllä mä aina keikalle lähden. Ja sitten mä sanoinkin, että no mulla on itse asiassa parin viikon päästä keikka Lapualla, että tulkaa kattoo. Ja no näin toimittiin, pojat tuli katsomaan keikkaa. Ja siinä tuli just välittömästi se, että mä oon sellainen, niin sen lisäksi, että ne on Pohjanmaalta, niin se, että ne on vielä niin kuin kaikki niin kuin räppäreitä. Mä oon sellainen, että immediately, että no niin nyt on niin kuin tuttuu. Ja niin kuin hyvä meininki tässä välittömästi. Niin sitten me päätettiin, että sovitaan sessarit ja katsottiin, se oli ihan hauska, oltiin Lapuan grillillä siinä syömässä joskus keskellä yötä. Ja niin katsottiin kalentereista, että ainoa viikonloppu, mikä sopii kaikille, mikä ei ole silleen puolen vuoden päähän, on ensi viikonloppu. Mä olin, että no mennään sitten studioon. Ja sitten me mentiin studioon ja ruvettiin tekemään biisejä ja tajuttiin, että tähän menee niinku tälleen kolmisteen kimppaa aika hyvin. Ja sitten siinä on vielä Otson niinku tuotannot taustalla, niin me oltiin aivan, että tämähän on ihan niin kuin tavallaan, tämän tarvitsee sen vaikeammin ajatella, että pistetään ne bändiksi sitten. Että se on tämmöinen meidän oma herrasmiesliiga. Musta on kiva, että tuossa on
nimenä häjyt ja ylipäätään se, että just Etelä-Pohjanmaalla on niinku Pohjanmaa-elokuvaa ja on niinku häjyt-elokuvaa. Että tavallaan niinku myös eteläpohjalaisuuteen liittyy niinku tommosia, että ihan kukaan nyt vaikka jostain Kainuusta ole sille, että meillä on elokuva nimeltä Kainuu. Niin. Tai jotenkin, että sitten Etelä-Pohjalle liittyy myöskin just nämä, niinku, teillä on toi bändin nimi ja silleen, että joo, yhteistä kulttuurihistoriaa. Kyllä. Joo, ja se on tosi makeeta. että se on kyllä siis, että teillä on niinku, teillä kolmikolla on sitten myös tommoinen nelikolla. Tommoinen nimi, mikä liittyy tähän eteläpohjalaisuuteen. Joo. Ei sitä tarvinnut kauaa miettiä, että mikä se nimi sit on. Se oli kanssa just se, mutta totta kai se on tää. Ei mikä muukaan. Kyllä. Jep. Se on niin semmoinen, mikä yhdistää koko Etelä-Pohjanmaata häjyt, että ja se on mikä myös Etelä-Pohjanmaata niin kuin sijoitetaan. Häjyt. Jep. Puukkojunkkarit. Just niin. Just niin. Ja sekin just, se on hauska vaikka just Tenavana, kun on, niin miettii, että just historiasta, kun on ollut häjyt ja ne on lähtenyt kylille riehuun, ne on lähtenyt häjyilemään, eikö niin? Musta jotenkin hauskaa just vaikka, kun mäkin muistan, niin kun mä oon ollut pikku Tenava ja tiedätkö, ollut pahalla päällä, niin sitten kun joku porukat on ollut sillä, että nämä nyt häjyilet. Joo, sekin on hauska just se, mutta se on sieltä ihan nassikasta asti ollut messissä jollain lailla, että mitä nyt oot nuo häjynä? Joo. Ja sitten on vasta aikuisella tajunnut, että se on oikeasti liittynyt johonkin niin. Suhteellisen veriseen historiaan. Lapsille sanottu, että älä nyt häjyile Joo, eikä. Laski se puukko alas. Eteläpohjalaiset lapset ovat vaarallisia. Ai vitsi. No mitäs vinkkejä sä antaisit nuorille, ehkä just eteläpohjalaisille, jotka ajattelee, että ne voisivat tehdä musiikkia tai olla artisteja tulevaisuudessa? Varmaan tärkeä juttu on se, että siis ettikää niin nopeasti kuin pystytte niin ympärille ne tyyppejä, jotka tekee sitä samaa kuin mitä te teette. Että silleen, täälläkin on niinku seudulla ollut ihan tolkuton määrä jengiä, jotka on tehnyt sillä, jotkut on tehnyt 15 vuotta, jotkut on tehnyt 5 kuukautta, tiedätkö, niinku räppiikin vaikka itse tykönensä. Ja sit silleen niinku ne ei vaan niinku ole yli hyvät edes tiennyt toisistaan mitään, kun silleen, en mä tiedä, onko se joku, että ei ole kehdannut silleen näyttää tai ottaa yhteyttä tai mitä ikinä, mutta siis se jotenkin semmoisessa omassa siilossa tekeminen, niin se on ihan hyvä siihen asti, kun sä löydät sen sun oman jutun ja sen, mistä sä itse tykkäät ja tavallaan, että mikä se on se juttu, mitä sä haluat tehdä, oli genre ja musiikin tyyli tai mikä tahansa, mitä sä teet, mikä tahansa, mutta kyllä se heti, kun sulla on siinä niin kuin, tiedätkö se toinen tuomitseva silmäpari tai korvapari tai molemmat, niin kyllä se tuo sit siihen sen, että se tavallaan, no se tekee siitä sun hommasta ensinnäkin niin kuin todellisen, kun joku toinen ihminen on nähnyt, että sä teet semmoista. Mä oon aina sanonut, että esimerkiksi, jos sä teet musiikkia, niin pukkaa ne pihalle, että tavallaan biisi ei ole olemassa, jos se on sun kovalevyllä vaikka. Niin se on esimerkiksi just semmoinen matalan kynnyksen juttu se, että missä se auttaa pelkästään siinäkin, että se niin kuin tavallaan oman itseilmaisun tuominen niin kuin just tuomitsevien silmien alle, niin on tosi monelle vaikka iso paikka. Niin sit se, että sit kun sä saatkin tiedätkö, niin kuin ympärille tyyppejä, jotka on sillä lailla, että joo mä hiffaan niin kuin mitä sä yrität. Tai kun mä niin kuin näen ton sun vision ja mä tykkään tosta mitä sä teet tossa ja mä tykkään tosta mitä sä teet tossa. Ootko miettinyt, että sä voisit tehdä vaikka näin ja sit sulkin tulee semmosia klik-klack ahaa hetkiä. Niin kyllä se on niin kuin varmaan ensimmäinen, että joo, tee omaa juttuus kaikessa rauhassa, mutta eti myös jengiä ympärille. Mene paikkoihin, missä on tyyppi, jotka tekee sitä. Jos sä soitat kitaraa, mene kuuntelee johonkin, missä jengi soittaa kitaraa. Ei se sen kummempaa. Sitten vaan teekö reilusti jutulla. Jengi tykkää puhua niiden intohimosta. Niin jos mä istun tässä, tiedätkö? Ja sitten se just, että siis me laitettiin tuossa pieni yhteisö ympärille tuossa Seinäjoella, hei kääry. Niin ei siinä kauaa mennyt, kun se oli just, että yksi tyyppi tuntee yhden tyypin, joka tuntee yhden tyypin, joka tuntee yhden tyypin ja koko ajan tulee uutta jengiä sisään ja sillä ainoa yhteinen tekijä on nimenomaan vaan se, että kaikki tekee niinku samaa asiaa. Ja se on nimenomaan se rikkaus, että sit sulla on joku tekee just, että on se makea, että joku paukauttaa demon meidän johonkin ryhmään ja se saa 30 kuulijaa heti ja sieltä tekee 10 tyyppiä antaa välittömästi silleen palautteen, että mikä on niinku hyvä ja mikä toimii. Kyllä. Tai että mä voin, vaikka joku tulee, että mä voin auttaa tossa. Anna mä tuotan ton vaikka, niin on se siistiä.
Kyllähän toi varmaan, niin kuin just, kun tekee porukalla, niin inspiroi ja siinä oppii niin paljon enemmän kuin sä teet jossain niin kuin pienessä nurkassa kotona. Joo, kyllä. Kirittää toinen toistaan. Kyllä mä ainakin kiroillut, kun teekö joku on heittänyt jonkun läpän jossain biisissä, mistä mä oon sillä, miten mä nyt mä kerkisin. Miten mä en ole itse tajunnut tuota. Hyvä, ettei tekö niinku potkinut tai lyönyt päätä seinään. Saakeli, mun pitää tehdä paremmin. Kyllä. Ja sit se on makea. Sen kehittää itseä ja kavereita. Siis mä en ole ajatellut tätä tällä niinku kannalta, että tavallaan mä oon ajatellut silleen ehkä enemmän silleen, että joo, että vertaistukea ja semmoista, mutta tavallaan toi palaute saa heti sen palautteen, että saa niinku ennen kuin vaikka julkaisee sen biisin, niin saa heti sen, niinku, että mitä siinä voi parantaa. Juu. Jotenkin positiivista. Joo, ja ennen kaikkea, kun sä saat sen, tiedätkö, niin kuin, no meidän tapauksessa vaikka, niin kuin, sä saat palautteen niin kuin korvilta, jotka kuulee niitä juttuja, mitä sä yrität hakea, mitä vaikka just joku ihan peruskuulee ei välttämättä tajuu, tai niin kuin samalla lailla kiinnitä huomiota. Samalla lailla, jos sä otat vaikka valokuvaaja. Jos sä näytät sun valokuvaaja frendeille sun otoksia, niin ne osaa heti sanoa sillä lailla, on makea, miten sä painotit tota varjoa tohon. Siinä, missä joku toinen voi olla sillä lailla, kiva kuva. Kun hän ei vaan niin ymmärrä tavallaan sitä niin syvempää siinä, niin se on myös sillä kannalla parempi, että siinä vähän niin kuin tyypit, joilla on tiedäkö niin kuin, no niin, sä pystyt paremmin myös silleen edistämään sitä sun omaa taidetta, kun sulla on just tyyppejä, jotka niin kuin on sillä lailla, jakaa sen visioon, on sillä lailla, mä tajuan, mitä sä haet tässä, tiedätkö? Ja on tässä varmasti jatkossa jotenkin pienempi kynnys julkaista se musiikki tai joku työ ylipäätään niin kuin laajemmalle yleisölle, kun sen on joku jo kuullut. Niin, jep. Varsinkin jos on joku tyyppi, josta sä itse kelaat, että toi on sika hyvä tässä. Ja sit se sanoo sulle, että tää on sika hyvä. Niinpä. Onhan se eri asia, että jollekin perheelle menee, että no joo, että onko hyvä biisi. Ja sitten joku äiti tulee, että tosi hyvä. Oikein taputtaa selkää ja vähän hyvää työtä. Älä. Tippalinssissä. Jep. Miksi et sä lähetä näitä johonkin levyyhtiöön? Tästä tulee palkintoja. Joo, niin no. Emma Kaala. Jep. Ai vitsi. Täällä on hyviä kysymyksiä. Kiva, hyvää keskustelua. Kiitos. No. Mietin, että onko meidän niinku viimeinen kysymys siinä? Oliko peräti? Mä haluaisin kuulla sen sielunmaiseman. Niin totta. Niin. Minkä? Viimeiseksi kysymyksi tämmöinen, että millainen on eteläpohjalainen sielunmaisemasi? Ai niinku, siis minun oma henkilökohtainen. Kyllä. Ai luoja, mitä hyvä kysymys. Odotan nyt, kun mä kaivan mun sieluani. Ja mieti sieltä niitä palasia. Sieltä. No siis mun mielestä se on semmoinen, mun mielestä ainakin mun henkilökohtainen eteläpohjalainen sielunmaisemani on semmoinen, tosi semmoinen, kiteytyy jotenkin siihen semmoiseen suhteellisen niin kuin raakaan optimismin värittämään realismiin siihen, että asiat on nyt näin, mitä ikinä ne onkaan, että asiat on näin. Jos sä haluat, että ne on paremmin, korjaa ne. Jos sä haluat, että ne on, jos sä haluat pysyä nykyisessä tilanteessa, niin älä vahingossakaan tee mitään. Ja sit se on jotenkin ehkä semmoista, niin no realismia ja sit myöskin sitä semmoista, niinku, sitä semmoista niinku, no ei se ole kuin tehdä vaan asennetta. Siihen se mun mielestä kaikista eniten kiteytyy. Mä en ole kauheasti nähnyt pohjalaista tyyppiä, joka jäisi hirveästi vatvoa. Tai silleen tulee makaamaan tai rypemään itsesääliin, vaan se on hetki semmoista, no perkele, kävi taas. Että no voi hitsi, kävipä huonosti. No, eikä siinä, korjataan tilannetta tietenkin. Joo. Semmoinen yrittäjäasenne tietyllä tavalla. No sitähän se on, joo, just niin. Joo, hyvin kiteytetty. Sitä se mun mielestä on. Ja sit siinä on myös se semmoinen pilkes silmäkulmassa ja kieliposkessa hirveä lesoilu ja kaverille näyttäminen. Et kato, kun mulla menee paremmin kuin sulle ja mulla on isommat ikkunat ja auto kuin sulla. Vaikka ei sillä oikeasti ole mitään väliä, mutta sehän on maailman hauskin juttu se, että kuinka leviää me ollaan. Kyllä. Joo. Suurta ja hienoa. Joo, niin nimenomaan. Ketään oikeasti kiinnostaa. Ei niin. Itse voi maksaa 100 euroa, että naapuri ei saa 50. Niin, nimenomaan. Tai pikemminkin maksaa vielä tonnin siitä, että naapuri ei saa 50, mutta käyt kertoa silleen, että se muuten maksaisi tonnin siitä. Ihan vaan, että sä saa tietää, että sulla on enemmän paluu kuin se. Joo, sielunmaisema. Mulle se on jotenkin eteläpohjalainen sielunmaisema myöskin sellaista niinku täydellistä rauhaa. Tavallaan jotenkin mä vaan näen itteni niinku pellon reunalla katsomassa sitä kaikkea. Silleen, no niin,
tässä tää on jo. Joo. Siis se on mulle jotenkin. Kädet lanteella. Just näin, että siinä on kyllä mun peltoja nää on. Joo. Minun mettiä. Joo, nämä on minun maita. Joo. Kaikki mitä Isäni pitkät pellot. Joo, kyllä just. Se on mulle niinku tällainen sielunmaisema. Toi on muuten hyvä. Latomeri ja auringonlaskuja. Joo, Ja se Simsi jo kyllä. näkyy siellä jossain horisontissa. Joo, niin on. Näkötorni tai masto. Niin, masto siellä. Miten sun sielunmaisema? Eteläpohjalainen. Mä en ole oikein miettinyt tätä. Tuli nyt Nyt vähän sä tiedät, niinku, miltä musta tuntuu. no kyllä se on kans semmonen justiin periksi antamattomuus varmaan. Se kyllä niinku tyhjentää kaiken Niin. niinku itteensä. Niinpä. Mut en mä tiedä. En mä tiedä. Siis hyvä vastaus. Mielestäni tosi hyvä vastaus. Joo. Niin kuin semmoinen niin kuin sisu, mitä ehkä jossain ennen vanhassain tarinoissa on ollut. Niinpä. Että joku ukkeli kaivo ojat, joka oli isommiksi, kun tuli halla. Ja Joo, se, just niin kuin, niin. se teki aina vaan isommat ojat, että sitten jonain vuonna ei tullut enää niin kuin katovuotta. Joo, Joku joo. semmoinen. Niin just vähän semmonen suokuokka Jussi. Kyllä. Mä laitan sen tähän. Kyllä. Joo, kyllä. Suokuokka ja Jussi-paita päällä. Joo. Niin, suokuokka ja Jussi paita. Joo. Kyllä. Tästä tehdään tommonen biisi. Inspiraatiota tästä. Jep. Kyllä. Ideoita iskee. Sitten se voi olla se vuoden biisi siellä Emma kanssa. Toi Sä on. voitat sen Jep. palkinnon. Sitä voidaan meidän podcastista mainita silleen, että tää oli sitten kun... Niin, täällä Joo, se niin, keksittiin. kyllä. Heard it here first. Joo, niin on. Kyllä. Mutta hei, ihan tosi paljon kiitoksia, Kullervo, että tulit tänne meidän podcastiin vieraaksi. Kiitos, oli ilo tulla. Oli kiva jutustaa teidän kanssa. Haluatko sä jotenkin niinku mainostaa omaa somea tai mitä kerrottavaa tähän vielä? No, herra Kullervo kaikissa someissa. Menkää luukuttaa Spotifysta musaa ja tuohon yhteen kysymykseen palatakseni, että jos siellä linjoilla on joku, joka on seudulla nimenomaan räppihommia tekevä tyyppi ja kiinnostaa saada ympärille verkostoa, niin Google auki ja kirjoittakaa sinne Heikää ry, eli Heikää ry. Sieltä löytyy lisäinfoa seudulla toimivista hip-hop-päistä. Hyvä vinkki. Joo, Sinne. sinne. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos.